me ollaan se kirjoitettu ammatti-ihmisille, ei sellaisille, joiden tarvii olla erikoistunut lähisuhde väkivaltaan hoitamiseen, mutta kaikki terveyden sosiaalihuollon alan ihmiset, jotka kohtaa, sehän tulee usein epäsuorasti. Se voi tulla terveyskeskuksessa sillä tavalla, että rouvalla on mustat aurinkolasit päässä ja sitten hän kuitenkin kieltää ja sitten se tapahtuu toisen kerran ja kolmannen kerran, että no miten se asia otetaan puheeksi. Tai jos lastensuojeluilmoituksen yhteydessä työntekijä joutuu menemään kotikäynnille, miten otetaan puheeksi lähisuhdeväkivaltakysymys rakentavalla tavalla. Ja tietenkin se toinen puoli sitten on, että se on kirjoitettu niin käytännöllisesti, että kyllä siitä nyt ihan kuka tahansa tavallinen ihminen saa niin kuin tulokulmaa tai vaihtoehtoisia tapoja ottaa tätä asiaa puheeksi ja lähteä selvittämään. Kuitenkin niin, että siihen on sitten hyvä kytkeä usein joku sellainen ammattilainen, joka on tehnyt tämän tyyppistä työtä aikaisemmin. Onko sulla jonkinlainen käyttöohje, miten tätä kirjaa pitäisi käyttää? No, eikä ei mitään muuta kuin ottaa lukea. Niin kuin mä aina sanon, että se ensimmäinen askel on se, että voiko mä ajatella toisin. Siellä on aika paljon sellaista tekstiä, joka haastaa ihmisen ja sen jälkeen pitäisi ruveta harjoittelemaan. Siis tämähän on kirjoitettu sellaisella tavalla, että tämä toimisi tämmöisenä niin kuin ohjenuorana, ohjeistuksena siitä, että miten sitä sitten rupeaa treenaamaan ja sen jälkeen tietenkin se suuri toive on se, että siitä tulisi toimintatapa jopa joihinkin yhteisöihin ja niille ihmisille ja viimeinen askel tietysti on se, että sit jos he sen hyväksi havaitsevat, niin kuin mä uskon, niin sitten se pitäisi opettaa muille. Tämä on tämmöinen, miten se nyt haluaisi sanoa, ideoitu käsikirjoitus siitä, että miten tätä kysymystä pitäisi lähteä ratkoa. Ja teillä on vielä Poliisihallituksen tuki. No Poliisihallituksen ja Poliisihallituksen, me ollaan sisäasiainministeriön kanssa oltu yhteyksissä ja nyt tietenkin tämä sun viimeinen kysymys on sikäli hyvä, että kenen kaiken tuki me saadaan tälle taakse, koska tästä pitäisi nyt seuraa varmaan sit valtakunnallisia koulutustilaisuuksia, varmaan tämmöisiä workshop-tyyppisiä, jossa harjoitellaan ja tutustutaan tähän tulokulmaan, että miten tätä asiaa nyt lähdetään sitten ratkomaan.